Kirjailija Juuli Niemi, ymmärrätkö, että kaikkea, mitä sanot, voidaan käyttää lukemisen edistämiseen? Ymmärrän. Oletko kirjoittanut hiljattain uuden teoksen? Jos olet, niin tunnusta ja kerro teoksestasi. Tunnustan, että olen kirjoittanut teoksen Mahdottomia oletuksia, joka on ilmestynyt nyt tänä keväänä. Ja tämä on teos rakkaudesta, rakastumisesta ja parisuhteen alusta. Tässä Noora ja Juho tapaavat toisensa ja yrittävät aloittaa suhteen. Ja tämä on aika sellainen mikroskooppinen katse siihen, mitä tapahtuu näiden kahden ihmisen välillä, kun he koittavat mennä toisiaan kohti, mutta toisaalta koko ajan olettavat toisistaan kaikenlaista. Oletko syyllistynyt joskus valtavan inspiraation valtaan joutumiseen? Jos olet, niin paljasta yksityiskohdat. No joo, siis itse asiassa tämän teoksen kanssa niin mä olin aika sellaisessa niin kuin kirjoittamisen flowssa koko ajan, jota ehkä en ollut kokenut koskaan aiemmin. Tämä on mun, onko tämä mun 6. vai 7. teos? Mä oon huono matematiikassa, mutta jotain sellaista. Ja musta tuntuu, että ehkä ekan kirjan kohdalla, kun kirjoitti jotenkin vailla mitään sellaisia ulkopuolisia odotuksia tai ehkä omia odotuksiakaan, niin oli jotenkin sellaisessa ihan puhtaassa tilassa, missä vaan se teksti oli jollain lailla minun kanssani, eikä mitkään just oletukset tai odotukset. Tässä vaiheessa uraa se oli kyllä vähän sellaista itsepetosta, koska oikeasti vaikka koko ajan väittää itselle, että mä kirjoitan vaan itselleni, niin kyllä se jotenkin siellä taustalla oli, että uskaltaisinko mä nyt näyttää kuitenkin tätä tekstiä joskus jollekin. Mutta mä tosi pitkään vaan kirjoitin tätä ihan sellaisessa flowssa itsekseni ja mä kutsuinkin tätä aina salakirjaksi, joka oli vähän huvittavaa, koska mä puhuin tästä paljon enemmän kuin mä yleensä puhun keskeneräisistä töistä, että mä aina mun ystäville viittasin, että mulla on tää mun salakirja, jota mä kirjoitan niin kuin jollain varastetulla ajalla. Se oli tosi kyllä ihanaa kirjoittaa tätä kirjaa, vaikka se vei aika pitkään, koska sitä varastettua aikaa ei ollut hirveän paljon. Oletko syyllistynyt tai meinannut syyllistyä asiavirheisiin teoksissasi, tai onko faktan tarkastuksessa ollut aukkoja? No varmasti on ainakin meinannut syyllistyä, mitä todennäköisemmin on myös syyllistynyt. Mä oon ehkä musta tuntuu, että niinku kirja kirjalta niin sitä ja niinku mä myös käsikirjoitan, niin jotenkin käsikirjoitus käsikirjoitukselta on enemmän alkanut kiinnostua siitä. Nykyään mä kyllä tykkään tosi paljon tehdä sitä researchia, taustatyötä. Välillä mä vieläkin meinaan jotenkin jännittää sitä, musta on jotenkin vaivannuttavaa, että mun pitää pyytää ihmisiltä niiden aikaa, mutta ihmiset on kyllä todella ihania. Aina mä oon kyllä saanut tosi hyviä haastateltavia, jotka on myös sit jaksanut lukea ne, mitä mä oon kirjoittanut, mutta siis aina silti voi jäädä jotain, mitä ei huomaa, ja varsinkin ehkä sitten siellä niin kuin käsikirjoittamisen puolella, koska siinä sitten tietysti se on vaan se pohja, jonka mä teen, ja sitten tulee vielä kaikki niin kuin siihen päälle ohjaus ja näyttelijä. Nyt tämä kuulostaa, että mä annan niin kuin heidän niskoille on hyvä aina laittaa kaikki virheet, mitkä on, niin on muiden syytä. Ei, vaan otan täyden vastuun kaikista mahdollisista virheistä, mutta olen yrittänyt kyllä opetella paljon sitä, että mä ottaisin aikaa siihen taustatyöhön ja en jotenkin ujostelisi niin paljon lähestyä tuntemattomia ihmisiä epämääräisten aiheideni kanssa. Olet siis julkaissut myös muuta kuin kuulustelun alussa mainitsemasi teoksen. Kyllä, joo. Mä oon julkaissut runokirjoja eniten ja sitten yhden novellikokoelman ja sitten tää on niin mun toinen romaani. Ja sitten mä oon myös käsikirjoittaja, että mä oon kirjoittanut pari elokuvaa ja sitten yhden draamasarjan. Ja mä jaan aikaani aika silleen, vähän on vaihtelevasti näiden kirjoittamisten välillä, mutta pakko aina olla myös, mä kutsun omaksi kirjoittamiseksi näitä kirjojen kirjoittamista, että mä oon yrittänyt pitää sen niin, että mä en jotenkin kuitenkaan tekisi sellaista, että mulla ei olisi vaikka moneen vuoteen aikaa tehdä jompaa kumpaa. Että mulle sopii, joillekin ei sovi ollenkaan tällainen tyyli, mutta mulle sopii, että on muutama työ, saattaa olla aika samaa aikaakin päällä, koska kirjoittamiseen sekä käsikirjoittamiseen että kirjojen kirjoittamiseen liittyy tosi paljon odottamista ja mä oon hirveän kärsimätön. Totta kai se on vähän sellaista tasapainoilua, koska sitten ensinnäkin mä oon yrittänyt opetella, että
on hyvä pitää lomia ja taukoja välillä ihan oman hyvinvoinnin, mutta myös sen luovuuden ja kirjoittamisen kannalta, koska sit usein niinä aikoina, kun on sitä tyhjää, niin sit mulla silloin alkaa syntyä jotain uutta. Aiomme julkaista tämän kuulustelun kaikkien kuultavaksi. Millaisen viestin haluat lähettää lukijoillesi? No mä toivon lukemisen iloa ja myös valoa sellaisinakin aikoina, kun ilo ja valo on, saattaa olla kadoksissa ja pysähtymistä. Joskus tosi surullinen ja ahdistavakin lukeminen voi mun mielestä tuoda oudosti sitä jonkinlaista tilaa ja valoa itselleen. Ja me eletään aika sellaista hälyistä aikaa ylipäänsä tämä nykyaika ja nyt ehkä niin kuin viime vuodet erityisesti. Ja mä oon niin kuin itsekin miettinyt sitä, että miten löytäisi sellaisia hetkiä vaan hiljentyä. Ja mulle siihen toimii tosi hyvin lukeminen ja suosittelen kokeilemaan, toimisiko se sinulla. Kiitos. Nyt näin tällaisen virallisen osuuden jälkeen niin tekee mieli tunnustaa itsekin, että olen kirjoittanut muutamia teoksen alkuja pöytälaatikkoon, niin olisiko jotain vinkkejä sille aloitteleville kirjailijoille tai kirjallisuuden ystäville? Hienoa kuulla, onneksi olkoon, koska aloittaminen on usein mielestäni.